Jaken tipaton tammikuu. 19. päivä. Ja koska mähän olen aika stara tässä näeks vaan, niin me tehdään musta kaunis meikin avulla. Elikkä tosiaan tässä meidän valmistelee meikkejä nyt meidän rantaruottalainen kaappihomomeikki intendentti Kokelaan avustaja Stolle. Voitko olla tunkematta tästä mun nenää? Me ollaan ensimmäistä kuule selvitty. Toinen samanlainen. Tuntuuko tää ihan hoidolta? Ei, kyllä mulla on nyt perin normaali olla. Hyvä. No, eikä herää vähän siitä. Tää tulee yli. Tulee kuule pakaa. Vaikein tuo. Vaikein tämä. Posio, tässä hommassa sanotaan näin. Eihän tunnu pahalta. Okei, tehdään toi kohta uudestaan. Ei tehdä. Tehdään vaan. Ei muuten tee. Nää kaikki kuule kuuluu käyttää, niin me käytetään tänään näitä kaikkia. Mä tajusin justiin, että näin kuluu kuule tää toinenkin pää käyttää ennen tota. Ei se väliä, jos käännää voi näinkin päin. Mun on pakko Stolle sanoa, että sä oot kyllä ehdottomasti paras meikin intendentti Kokela Outelas avustaja, mikä helvetti nyt olikaan. Oi, tähän tulee erittäin hyvää leipää. Hyvä. Jaha, sitten ruvetaan kuule. Ja sitten mennään. Tää on sen verran hauskaa näyttää. Anna mennä vittu. Sinä oot ennenkin näitä availla. Sulle tutumpi juttu. Joo! Itse asiassa mä oon avannut näitä itse yllättävän paljon. Koska tää on, waterproof eyeliner. Siis mä oon käyttänyt tätä tatuointimustana monta kertaa. Se viristää tällä mustalla. No, mä en yllättynyt tästä. Tästä tälläkään. No niin. Tää on hyvä. Mä en tiedä mitä sä oot tehnyt mun silmillä, mutta niin mä en meinaa saada niitä auki enää, sulla kun on kiinni. Se voi olla. Luomiin jotain. Pikku härpäkettä. Pistetään tosta vähän nää. Nyt alkaa pikkuhiljaa näyttää kauniilta. Joo. This makes money. Noniin, nyt on saatu meikäläistä kaunis. Mä lähden hakeen töitä jostain Tikkurilan maalimainoksesta. Ja Vilille semmonen viesti, että sori, mutta musta tuntuu, että mun tarvii vaihtaa mun paininimi Luupäästä Tukiaiseksi. Moro!